Tervetuloa Pride Houseen. Tässä on ihana sähköinen ovenavausmekanismi. Pieni nousu, mutta hyvin pieni kynnys sen jälkeen. Lattia on koko lattiamattoa, mutta taas ovi aukeaa sähköisesti. Heti kun saavut Pride Houseen, vastassa on tietenkin vastaanottovirkailijat ja Pridein ihanat vaparit. Täällä varmasti on turvallinen olla. Mennään kakkoskerrokseen katsomaan playground-tilaa, eli infopisteeltä kun käännytään oikealle, niin alkaa kokonainen ihana aukea tila, joka muutautuu vielä moneen. Tämä on tosiaan kynnyksetöntä tilaa, täällä on tosi helppo liikkua. Tässä on lava, jonne tulee totta kai myös luiska ja paljon kaikennäköistä ohjelmaa tulee tapahtumaan Pride-viikon aikana. Ja hei, mielettömät ikkunat, täältä pystyy seuraamaan myös Pride-kulkuetta. Hei, mennään kurkkaan noi vessat. Ne on tuolla K1-tasolla. Hissillä pääsee kätevästi, tuosta K1 painellaan. Ja hissiltä lähtee tänne selkeät opasteet. Ovi on suhteellisen kevyt, saa helposti auki ja täältä se sitten näyttää.